Uy. 4, un niño, pues estoy dejando. Aku vaan on nähnyt, että tää on vitun linna. Ei siltä oo. Ajaaks tää siviilee? Pystyykö tästä teleporttaa johonkin hyvään mestaan? Teleporttaa oh. Kyllä. Tää on joku secret. Aa. Meidän tehtävä se on. No, päästä otan näin nyt aluksi. Pääs päästä. Tää oli jotain löydettävää, ei sellainen. Oi. I believe in you. Oh, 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 oh. Tuossa tämmönen tuli ukko kattoo suoraan tänne päin. Tappoja tuli ukko. Spicinään. Spicinään lähti kävelle. Ei se varmaan näin mulla. Mä sit näkee. Tai ei se varmaan. Mä oon tuolla kunnon vähän käys. Tiedän, mitä toi tarkoittaa. Okay, toi ruumissa ei jostain syystä halut tippua tonne jokeen, joten se pitää jäädä tohon. Ei kukaan sitä varmaan siitä löydä. Toivottavasti. Oli liian kaukana, niin just droppa tätä. Missä on se? Ah, tuolla on joku paska. Tein ihan vitu hienon tapon. Public restrooms. Täällä missä mä oon. Nyt mä oon täällä. Jälkeen kuoli. Siis taasko pitää mennä takaisin? Eiku A. Eiku mitä? Itse tää on nyt confusing, kun tässä on se... Toi vitu töötti näkyy tuolla, ok. Ja sit tuolla on yks... Varo tossa joku tyyppiä, niin... No, näit se. Vittu tänne juoksesi! Miksi sä tuot sen tänne? Ei! No
Hän olisi blueprintti. Sitteks te, että näistä seinistä voi juosta läpi? Tuli kuin 13,000 ihmistä. Ah! Joku hyppäs vahingossa tuonne sisään. Näkeekö toi mut? Mä ees tiiä. They disappear, onko mä katosin. Täällä on joku luurankero. Mitä? Ronin best luurankero. Pystykään tonne jotenkin vuolorannaan. Pystykö tässä vuolorannaan? Ei sellainen. Pitäis päästä tuohon toiseen kerrokseen. Ei kun riittääkään. Tää riittää vissi tää eka kerros. No ei siitä ilotulitteet. Vaikka näillä ei voi tehdä mitään. Altaaks mulla genosaidaan näitä? Varmaan. Ota nyt on riski, että joku näkee mitä toista. Ei haittaa. Se oli vaan siviili, joka näpit minäkin, mutta niin ei haittaa. Se ei voi tehdä mitään. Ah, escape. Mä pitää vaan escapea nyt. Kerttu varmaan sai jonkun. Joo, mä sain sen kirjan tosta. No täällä. Joo. Pystytkö tehdä jotain sille asialle? En. Koko. Eikö sulla niitä juomapulloa? Ei oo mukana näköjään. Mä oon pelkkii tollasii sniikkailujuttui. Vittu kun toi tippuminen on näköjään mun kavai vihollinen. Mä en saa enää hyppiä mistään kun... Sen mä tippun. Hyppää just ennen. Tee se double jump ennen kuin se osut maahan. Tai sitten sprintti. Mä laitan sinne kokonaan toiselle puolelle. Sinne missä tultiin vai. Tätä alun vieressä oli exitti kanssa. Mä no, hups. Tälleen 5 metrin päästä sitä alasta. Ja no kerrassa se. Ei älä tipu, älä tipu. Nice.
Joo. Yes. Aa, kunno hyvä. Mä oon masteroitu tuo peli.